Moikka moi, Pepo tässä. Windowsissa ikkunoiden kokoja voi hienosäätää nopeammin kuin arvaatkaan. Tässä on nimittäin pari hauskaa temppua, millä saat eri ikkunoistasi juuri oikean kokoisia. Tässä ruudullani on kaikennäköinen sekamelska erilaisia ikkunoita eri koissa, ja haluan säätää ne oikean kokoisiksi. Tarkkaan ottaen haluaisin käyttää kahta näistä rinnakkain. Esimerkiksi tässä tapauksessa haluaisin käyttää Facebook-sivua sekä Wordia tässä vierekkäin. Hiirellä, mikäli haluat tämän tehdä, toimii se samalla tavalla kuin melkeinpä näppäimistölläkin oleva tekniikka. Hiirellä tehtynä raahaa ikkunaa sivua kohti niin pitkään, että hiiresi osuu reunaan. Vapauta tässä ja ikkunasta tulee puolen ruudun kokoinen. Voit sen jälkeen napsauttaa sitä ikkunaa, minkä haluat tähän rinnalle, ja näin sinulla on kaksi ikkunaa ruudulla. Kun kyllästyt tähän, voit vetää nämä ikkunat pois täältä ylälaidasta ja ne palaavat takaisin sen kokoisiksi kuin ne olivat aikaisemmin. Eli raahaa ikkuna tänne sivuun niin kauan, että hiiri osuu reunaan, sitten vaan valitset, mikä tähän rinnalle laitetaan. Mikäli et tykkää hiirellä raahailusta, kokeile pikanäppäimiä. Jos haluat laittaa tämän aktiivisen ikkunasi vaikkapa vasemmalle, paina Windows-nappi pohjaan ja vasemmalle nuolta. Voit sen jälkeen nuolinäppäimillä valita, minkä ikkunan haluat tähän viereen ja vahvistaa Enteriä painamalla. Katsotaanpa vielä uudestaan. Eli siis painan Windows-nappia ja otetaan tällä kertaa oikealle. Näemme, että tämä ikkuna hyppäsi tähän oikealle. Sen jälkeen nuolinäppäimillä valitsen täältä, minkä ikkunan haluan viereen, vahvistan Enterillä ja näin se on tässä rinnalla. Tässä muutama näppärä toiminto. Kun haluat rinnalle nämä kaksi ikkunaa tällä tavalla, ihan vain raahaa ikkuna sivuun tai käytä Windows-nappia ja vasemmalle tai oikealle suuntaa ja saat muutettua ikkunat tällaisiksi puolen ruudun kokoisiksi. Hyvin näppärä, kun haluat kaksi asiaa rinnakkain ruudulle. Pepo kiittää ja kuittaa.